Pekkanen Raati haastateltavana ensinnäkin täällä minusta katsoen vasemmalta. Teistä oikealla on kirjan kirjoittaja Marko Kosonen, tunnetaan myös Shadowplay-yhtyeen trumpetistina. Sitten tässä keskellä on kaksi keskeistä Lepakon tekijää, eli Ykä Knuuttila ja Saku Paasiniemi, jotka ennen kaikkea tunnetaan, kun puhutaan Lepakosta, niin Mustan Paraatin riveistä, mutta myös monista muista bändeistä. Ja mä oon Jarkko Jokelainen sikäli kirjan kanssa tekemisissä, että saattohoidon sen kustannustoimittajan painoon saakka. Ja Lepakolla on itsekin 14-vuotiaasta asti remunnut, että sikäli tuttu paikka. Mutta mennään asiaan. Ihan ekaksi mä halusin kysyä Markolta, että puhutaan nyt kuitenkin 80-luvun Helsingistä ja Lepakkoluolasta tuolla Ruoholahdessa. Sitten on about 40 vuotta aikaa, vähän päälle, kun sä oot sinne ekan kerran mennyt. Mikä sai nyt sut kirjoittamaan tämän kirjan? Ei tämä ollut mun idea ollenkaan, että tämä oli oikeastaan niin kuin Ykän idea ja sitten parin likeläisen, että mä vaan niin kuin ajauduin tähän, kun Ykä kertoi mulle yksessä juhannusbileissä, että niin kuin on tämmöinen niin kuin idea, että Lepakossa oli paljon semmoisia merkittäviä bändejä, joista niin kuin ei tullut tarpeeksi isoja, että niistä voisi tehdä bändi per kirja tyyppisesti. Mutta sitten joku keksi, että niin niputetaan ne kaikki yhteen ja tehdään siitä kirjaa. Sitten mä vähän kiinnostuin siitä ja sitten kysyin, että kuka sen niin kirjoittaa. Ja sitten kävi ilmi, että ei kukaan, koska sillä se oli vaan niin idea, vaari idea taso-asteella. Ja sitten mä ehdotin, että niin mähän oikeastaan voisin tehdä, kun se on niin tavallaan mulle tuttua, tai siis niin tosi tuttua maastoa. Niin sitten se lähti pienten alkuvaikeuksien kautta sit homma kulkemaan ja sit niinku ensin niinku piti tehdä tämä synopsis ja näyteluku, jossa sitten Saku, toinen syyllinen, niin tuli messiin ja sen kanssa sitten niinku vähän juteltiin Lepakosta ja sitten tuntui siltä, että tämähän oikeastaan tähän nastaa niinku heittää vanhoja frendien kanssa läppää ja sitten tehdä siitä kirja. Et näin se meni. Niin te olitte osasyyllisinä sitten molemmat myös tässä projektissa. Minkä takia teidän mielestä piti tämä kirja just nyt tehdä? Siinä oli yksi semmoinen, että käytiin keskustelua niin kuin Päivi ja Petin kanssa. Ja yhdessä vaiheessa, kun me Paraatin kanssa aktivoiduttiin uudestaan, ja sitten tuli joku semmoinen ajatus, että pitäisikö Paraatissa tehdä kirja, mutta sitten niin kuin Sakun kanssa todettiin, että se on ihan liian aikaista, koska meillä se marssi jatkuu vaan. Ja siinä vaiheessa tuli niin kuin mieleen, että tuossa on semmoinen iso reikä, toi 80-luku ja Lepakko, missä niinku tavallaan tapahtui paljon asioita ja se vaikutti moneen asiaan. Että niin kuin Marko sen sanoi, niin siinä niinku tavallaan siitä saa aika hyvä, siitä saa niinku hyvän kokonaisuuden, miten se 80-luvun musa kehittyy. Niin siis täytyy muistaa, että se alkoi jo 70-luvulla Lepakossa. Että. Niin, tähän mä olinkin tulossa, että Lepakkohan vallattiin silloin loppukesästä 79. Joo, elokuussa. No vittu, anteeksi. Mä pidän mielestä ensi kerralla. Jotkut asiat ei muutu. Hei, missä on meidän rahat? No niin. Yeah, mutta tähän mä olin tulossa. Eli siis Lepakkohan tosiaan vallattiin silloin loppukesästä 79. Joo, elokuussa. Jengi lähti Kaivarista kohti Ruoholahtea ja meni ikkunoista sisään. Oliko teistä kukaan mestoilla? Joo, mä olin siellä, kun se oli niinku tavallaan suora jatke niinku sille, kun mä alun perin Kilsitissä hengailin niinku jo vuodesta 76 ja sitten Punkhausissa. No se oli sille, se oli meidän treenikämppänä, se oli niinku mistä Pelle Miljoona ja Problems aloitti, että siellä Sörnäisissä, niin Punkhaus tuli tiensä päähän ja samaten Kilsiti, niin sitten me tunnettiin niinku helvetissä jo niinku sen tän niinku jengin kanssa toisemme, mutta sitten toi oli semmoinen niinku luonteva jatko niin kuin sille kaikelle ja paras mesta oikeastaan niin kuin mitä voi kuvitella, että koska sitä silloin se alkuvuodet niin sitä tehtiin täysin omilla ehdoilla ja se oli niin kuin mun mielestä ihan maailman parasta, että me niin kuin muurattiin itse treenikämpät ja niin kuin duunattiin periaatteessa kaikki niin kuin itse siellä, että siihen ei kukaan puuttunut. Et siinä vaiheessa sitten kun muistan, kun treenikämppiin tuli kolikkoautomaatit, että sai sähköä 5 minuuttia aina kerralla, niin se tavallaan tappoi sen koko helvetin niin kuin
Niin kuin sulakkeet palo styrkkäreistä, kun sähköt meni poikki. Joo, nimenomaan se oli silleen, että aina joku seiso kolikon kanssa ja automaatilla ja sitten niin kuin sanoi rumpari, laske äkkiä sisään. Sitten siinä kolmosen kohdan laskettiin kolikko sinne, että tuli virrat styrkkäreihin ja sitten alkoi niin kuin puu. Niin sitten tuli munakellot tuli, niin kuin, koska siitä valitettiin, että, niin kuin, että kamat hajoaa niin tämän niin ihmissysteemin takia. Niin sit jokaisen treenikämppään tuotiin munakello. Että sen pystyi niinku pistää hälyttämään, että sitten kohta menee sähköt poikki, että styrkkärit kiinni. Ja läheiseltä huoltoasemalta oli aina sulakkeet loppu. Unskin baarista. Niin, se ainoa huoltsikö, joka oli siinä kivenheitun päässä. Olisi kannattanut maksaa vuokrat ajallaan. Hei, sinä vitu riistokapitalisti siellä saatana. Se on hyvä, että on myös näitä yleisö kommentteja. Niin. No mitäs? Radio City ja Ritsi Mattila tuhos luovuuden lepakosta. Mennään siihen myöhemmin. Ja vei meidän rahat. jos ruvetaan puhumaan näistä rahoista, niin... No, mutta jos Saku oli ihan paljasjalkaisia lepakkolaisia niin ekalla kierroksella mukana, miten Ykä ja Marko, miten te löysitte paikalle ja mikä teidät veti sinne? No mä silloin elokuussa 1980, kun oli Lepakon yksivuotisvaltausbileet, niin oli sitten tuonne Itä-Helsinkiin asti oli tieto kantautunut, että tämmöiset kemut on, ja siellä soittaa Pelle Miljoona Oy, jossa oli Andy ja Sami, ja moottorit ei ollut ihan vielä ilmestynyt, mutta se oli tietysti tilaisuus, minne piti mennä, ja sitten välitunnilla koulussa keskusteltiin siitä, että missä se Lepakko nyt oikeastaan on, koska niin kuin vaan lauttasaarelaiset ties missä se on, koska se Ruoholahti oli semmoista niin kuin joutomaata siihen aikaan. Mutta niin kuin selvisi sitten, että missä se on, ja sit sinne tuli menty ja sitten tuli todettua, että tämähän on tämmöinen mesta, että täällä pitäisi käydä varmaan vähän useammin. Ja sitten tuli käyty siellä katsomassa bändejä ja valokuvanäyttelyitä ja jopa teatteria ja kirpparilla ja tälleen, kunnes sitten maailma mullistui, kun pyydettiin bändiin soittamaan aika treenassa Lepakossa ja sitten pääsi sinne niin kuin alakertaan, alaluiskalle, sinne missä kaikki tapahtui. Joo, mulla se kävisi niin, että me oltiin 000 kanssa, me treenattiin Korkeavuoren kadulla, me oltiin jossain bändiska boys joskus 79 lopussa, sitten meillä oli eka keikka siellä jo 79-80 vuoden vaihteessa. Sitten 82 keväällä oli se Jalankulkijat ja Suosiolla alle rundit ja Nollat oli siinä niinku hajoamassa ja Nollat niinku käytännössä hajos. Ja sitten Jore oli mennyt paraatiin ja sitten Jore kysyi, että haluaisinko mä tulla paraatiin soittaa rumpuja ja siitä se sitten lähti. Eli sitten mä olinkin sieltä jo sitten niinku loppukeväästä 82. Joo, Saku tässä mainitsikin jo Kill City, mikä oli tavallaan Lepakon edeltäjä ja sitten valitettavasti joutui kauhakuormaajien käsiin koko kortteli. Oliko se tavallaan niin väistämätöntä siinä ajassa, että joku tällainen mesta tarvitaan stadiin? Joo, siis ehdottomasti, koska siis mun mielestä tavallaan se niin kuin bändivallankumous alkoi niin kuin Kill Citystä jo, että ne alkoi tulla ihan helvetisti niin kuin uusia bändejä ja sitten niin justiin tämä punk ja rockabilly-meininki, niin Kill Citys, nehän meni ihan käsi kädessä, että ei siellä niinku soittajien keskellä ei ollut ikinä mitään niinku skismaa, että siellä oli DuckTales ja Widows ja kaikki niinku hengaili samoissa mestoissa ja noin, mutta siis tarvittiin vaan mesta, missä Lepakko nyt oli niinku siinä mielessä otollinen ja maailman paras mesta, koska siellä oli tilaa, että sinne sai paljon enemmän sitä ryhmää, mitä niinku tarvitaan. Hmm. Mä muistan siis Lepakko, me ollaan varmaan ensimmäinen bändi, joka siellä on niin kuin syntynyt, on Pohjanoteraus. Siinä Panda soitti kitaraa, mä soitin bassoa. Hildeni Ölli Backsliders siis soitti kitaraa. Sitten, vittu kun mä en muista koko ajan rummuus, mutta sitten Aallo Panu lauloi. Se oli semmoinen sekasikio niin kuin punkkeja ja lauttasaarelaisia. Ja sitten semmoinen anekdootti siitä mulla on jäänyt mieleen. Me käytiin jopa keikoilla niin kuin Helsingin ulkopuolella. Me oltiin Tampereen Tekulla ja meillä oli semmoinen biisi kuin Hulluna on hyvä olla, ja siellä esiintyi samalla keikalla semmoinen uusi nouseva kyky kuin Hassisen kone, ja olisi 3-4 kuukautta sen jälkeen niiltä tuli Rappiolla on hyvä olla -kappale, että mä aina miettinyt tätä yhtälöä, että onko siinä mitään tekemistä. Mä Ismolt kerran kysyin ja sanoin, että ei ole, mutta... Mutta
No juuri näin. Siinä on siellä mennyt monta teostomarkkaa ohi. Ei, Ritsi ne on vielä. No mitä jengi sen... Juuri näin. Mutta siis sitähän se oli, 70-luvun loppu, oli, Helsinki oli vitu harmaa ja ankee. Se oli mun mielestä, Lepakko oli myös ajo sitä asiaa, että tavallaan se toi väriä siihen koko niin kuin maailmaan. Et siitä tuli sellainen, se oli sellainen niin kuin sulatusuuni, minne tuli näyttelijät, muusikot, taiteilijat, niin kuin ihan kaikki mahdollinen. Niin, tätä mun piti kysyä, että ketä sinne oikein sitten asettautui taloksi ikään kuin? No ituhipit pääsääntöisesti, mutta me pantiin kovasti vastaan. Kyllä mäkin mä asuin siellä, olisiko ollut 5 kuukautta siellä. Siinä oli aikanaan ton juhlasalin ja Lepakon kahvilan siinä, niin kuin tiloissa. Siinä oli semmoinen, mitä kutsuttiin renkituvaksi. Siellä asui työntekijät ja mä asuin kanssa joku 5 kuukautta. Mitä? Juuri näin. Ituhipit ja kiljupunkkarit. Joo, ituhippejä, ne on apuripunkkarit. Ne ei ollut kiljuja, ne oli apureita. Apuripunkkareita, mut ne eli sulassa sovussa, koska se oli paikka, missä ne ei ollut luontaisia vihollisia. Joo, juuri näin, koska siis sit taas niinku tää epe ja niin tää meidän yhteisön, meitä ruvettiin kutsua eliittipunkeiksi. Et kun me mentiin Munka OK-klubille, niin siellä oli jengi, että voi vittu, eliittipunkit tulee, niitä ei tarvii maksaa. Niin, te olitte pettänyt aatteen. Joo, niin oltiin joo. No ehkä me oltiin tuottelijaimpia siihen aikaan, tehtiin eniten sitä hommaa, mutta se on makea mesta siis silleen, että se koko niin kuin sanotaan se niin kuin taiteellinen yhteiskunta tavallaan kokoontui yhteen, ja se oli minusta hieno asia. Että sen takia sieltä tulikin niin helvetistä kaikkea hyvää matskua. Että. Niin, no, tässä Markon kirjassa puhutaan paljon siitä, että ei tarvinnut kuin istua Lepakon kuppilassa tai eksyä väärään treenikämppään, niin yhtäkkiä sä olit bändissä. Kuinka paljon tätä oikeasti tapahtui? No siis tämähän on, mä puhun välillä Saku. Eikö oota. Mä kerron tähän väliin nyt sellaisen jutun, että vanha Tumppi Varosen kommentti, että jengi kelaa vanhalla, mitä ne tekee, mutta sitten siitä ei kuitenkaan ikinä tule mitään. Lepakossa taas siitä aina tuli jotain. Joo, siis se mun pointtihan on se, mitä kirjassakin alleviivataan, että Lepakkohan oli oikeastaan oman aikansa some ja Google, koska kun sinne meni, niin kaikki asiat hoitu. Tai jos tarttit jotain, jos sun piti tavata, saada kiinni joku, niin sait sen kiinni, jätit viestin. Ja sitten jos sä tarttit jotain, niin vaikka auton tai jotain, niin sekin hoitui. Mutta nykyään se tehdään tolleen niin verkossa, mutta silloin se tehtiin tälleen livenä ja luomuna. Ja en tiedä, erilaiset ihmiset dikkaa erilaisia tapoja tehdä asioita, mutta kyllä mä dikkasin enemmän sitä, että hoidetaan silleen niin face to face nämä. Hommat, se johtuu siitä, että Facebookki on vitun vaikea vallata. Joo, siis netistä en ole vanha jäärä, vaan siis netti on ihan okei ja kaikki nämä on ihan okei, mutta oli siinä kuitenkin semmoinen siinä hienhajussa semmoinen oma fiiliksensä. Niin, ja sitten se joskus on miettinyt, että miten se on ollut mahdollista, että me ollaan voinut pitää yhteyttä pelkästään lankapuhelimen alulla. Niin, se oli silleen, että se oli ihan selvä juttu, että perjantaina mä olin siinä Wärtsilän telakalla hietsus tuunissa ja sitten niin vedin vuorivillaan jäänsärkiään sitten hirveällä kiireellä lähikauppaa. Sitten kun sä vedät ne kireet farkut jalkaan, ne pistelee muuten aika helvetisti sen vuorivillan jälkeen. Ja kassi täyteen kaljaa ja sitten mentiin sinne, sinne Lepakon nurtsille siihen viereen. Ja sitten siellä oltiin sitten koko viikonloppu ja Saku tuli ton Blasterin kanssa sinne ja sitten kuunneltiin silloin nimenomaan Motorheadin liveä. No Sleep till Hammersmith. Mutta sä tiesit, että kaikki on siellä. Niin, viesti meni perille aina ja kaikki järjestyi tiedoksi nuorisolle, että kyllä ne asiat hoitui ennenkin. Niin ja hyvähän siellä oli olla, koska siellä oli suojelukuimys, joka on nytkin täällä yleisössä ja kaikki tietysti kuvaamus teidän selän takana. Fritchie. Ei ole, mun täytyy rehellisesti kertoa, että silloin meillä oli semmoinen iso vitsi, että kaikista ituhipeistä ja ituelmereistä, niin Teemu Lehto, niin se oli semmoinen se oli niinku semmoinen iso hippi, joka se niinku ilmestyy niille kaikille ituelmereille. Mutta se tavallaan myi sit aatteen, kun se meni tuonne. Mun mielestä se meni jonnekin Ruotuväkilehteen toimittajaksi. Se rekrytoi Pela Lukosin jengi.
Joo, mutta siis se oli silleen, me naurettiin, että Teemu oli niinku semmoinen, se oli ituelmereiden tämmöinen niinku jumala, joka ilmestyy niille. Unessa. Joo. Ja myös niinku hereilläkin. Edelleen. Yksi bändi, mikä on todella leimallisesti Lepakon tuote, eli kaikkein leimallisimmin oli tietysti Musta Paraati, tai on edelleen Musta Paraati, bändihän on olemassa. Olisiko sitä koskaan syntynyt ilman Lepakkoa? Ei. Se oli tyhjentävä vastaus. No eikö, siis sehän on se, että siis se oli, siinä kirjassa on siitä mainittu, mutta Panda ja Jorehan aloitti sen pyörittelyn, koska nollissa kävi se, että se 000, missä Jore oli, niin sitten se rupesi se musiikki, se rupesi vähän siinä niin kuin hajaantua, ja just siihen aikaan niin 2 vuotta on ihan älyttömän pitkä aika, kun sä oot 18-vuotias, se vastaa nykyään niin kuin jotain 20 vuotta, että 2 vuodessa tapahtuu ihan helvetisti asioita, niin se rupesi sitten niinku tavallaan hajoamaan. Jore oli siirtynyt jo sitten sinne Lepakkoon ja se oli teki Pandan kanssa duunia. Mä ymmärtääkseni, ne aloitti Pandan kanssa sen tekemisen. Niin, tai siis niin, joo, se on totta, mutta siis Lepakko johti siihen, että ne asu samassa kommunissa. Ja siitä se lähti, ne asu tuossa Valpuritiellä, sellaisessa kimppakommunissa. Siellä oli Eno ja Lama Eno ja Panda ja Jore ja ketä kaikkea muuta. Siellä se niin kuin lähti silleen, että kun ne raapi kassejaan siellä, niin ne keksi jonkun tällaisen, että nyt tämä goottibändi. Tai siis se silloin ei puhuttu goottibändi. Ei, kun siis se goottijuttu oli siis silleen, että muahan vitutti aina se, esimerkiksi meidän keikkailmoituksissa luki, että maksamme rahat takaisin, jos tämä bändi hymyilee, ja mä vihasin sitä yli kaiken, semmoista ihan vitu perseestä. Niin, ja siis se oli luontainen kehitys, se musiikkikehitys, koska tavallaan se, tuli ensimmäiset Disharken levyt ja totesi, että ne vei niin kuin ton niin kuin musiikin niin kuin sen ne vei sen niin kuin niin äärimmäisyyksiin, että siinä niin siis siitä ei voinut viedä sitä enää tavallaan pidemmälle, ja sitten tuli Killing Jokeit ja nämä, missä sitten oli niin kuin tavallaan lähti siltä bassopohjalta, ja se tavallaan, jonka juuret on myös itse asiassa reggae puolelta ja Suusianta Bandsilla ja näillä, niin se rupesi kiinnostaa jo huomattavasti enemmän, että tavallaan pystyi sitä ilmaisua muuttaa. Juuri näin. Myös se, että Lepakko on tullut huomioon näille bändeille, että pääsi johonkin muuallekin. Ne pääsi Juvalle, Musta Paraati pääsi Juvalle ja Nivalalle soittaa johon Lepakkoon. Ja siitä näkyy networkin, se ei olisi ollut maailma. Niin, siis niin, se on totta, joo, koska, ei ollut, sanaa. Joo, koska ei ollut mitään interweppejä silloin, niin siihen se perustui, että oli ne muutama OK-lehti ja joku muu diipade. No OK-lehti, mihin Musta Paraati tavallaan hajoski sitten, mutta kolmiulotteiseen fanikuvaan. Mutta Lepakko kuitenkin se oli niin helvetin iso vaikuttaja siihen, että sitten maakunnissa se niin kuin huomioitiin, että okei, nyt Helsingissä on tämmöinen bändi kuin Musta Paraati, että tämä on nyt kova. Ja se johti taas siihen, että me oltiin 83, silloin me oltiin Suomen eniten myyly rockbändi. Että kiitos siitä Lepakolle ja kaikille ihmisille, ketkä oli mukana siinä. Joo, ja sitten treenikämpäthän meni just silleen, että no ykköskämppähän oli tavallaan studiona, mutta sitten kakkoskämppä oli silleen, että sä olit vielä vähän silleen noviisi. Sitten kun sä niinku tavallaan paransit suoritusta tai pääsit parempaan bändiin, sitten sä menit kolmoseen, sitten neloskämpäs oli sitten jo niinku maukka perusjätkä. Ja sitten no Hanoi Rocks kävi siellä treenaa ja Suicide Twins ja ja Johnny Lee Michaels tietenkin niin. Hefty Load. Soundstorm Shock. Niin, mutta täältä jokaisenhan meidän piti käydä sen läpi. Että kato, mulla oli sama juttu, että silloin kun mä soin. Niin, sä jäit kakkoseen, kato, mutta mä nousin Neurovision jälkeen kolmoseen sitten. Ja mä pääsin Shadowplayn kanssa neloseen. Mä menin suoraan neloseen. Mäkin jouduin menemään kakkosen kautta neloseen. No, mutta hei, Lepakossa ehti, Lepakko oli parikymmenen vuoden ajan olemassa, niin siellä ehti satoja bändejä treenata, perustettiin satoja bändejä hajosi. Niistä about tusina verran on päätynyt tähän kirjaan. Millä perusteella ne on valittu? No, piti saada jonkinnäköinen semmoinen
mahdollisimman hyvä kattaus niin kuin siitä, että koska niin kuin bändejä oli tosi erilaisia, että oli siis ihan, oli siis suomenkielistä ja englanninkielistä ja sitten oli tätä niin kuin synkistelyhommaa, mutta sitten tuli tämmöisiä niin kuin oikeastaan ihan pop-bändejä, niin kuin Keba ja et piti koska niin kuin se olisi ollut hölmöä tai semmoista, niin kuin ei tarvitsisi tehdä varsinaisesti niin kuin tämmöistä tylsää tietokirjaa, missä on kaikki mahdollinen tieto Lepakosta ja kaikki bändit ja ketkä soitti, koska niinku sen voisi tehdä joku muu, mutta tässä niinku oli tarkoituksena kiteyttää jotain siitä, että miten monimuotoista, monenlaista niinku musaa siellä tehtiin ja tultiin kimpas toimeen välillä muutamia kahnauksia huolimatta, sitten piti vaan keksiä. Mä ajattelin, että voisi ottaa semmoinen 10 bändiä, jotka mahdollisimman niin kattavasti kertoisi siitä, että minkälaista musaa siellä tehtiin. Sitten se vähän hajosi se kuvio siitä, mutta kyllä se aika pitkälle, niin kuin, että oli, että jos toisessa päässä on niin kuin vaikka Bad ja toisessa päässä Backsliders, niin kyllä siihen niin kuin mahtuu väliin aika paljon. Kaikenlaista. Tosiaan satoja bändejä ja tämän kirjan ulkopuolella. Tuleeko teille mieleen jotain sellaista bändiä Lepakon käytäviltä, joka ei koskaan lunastanut suuria odotuksia, mistä olisi pitänyt tulla iso juttu? No mun mielestä, mun mielestä ei voi miettiä, että ei lunastanut. Siis silleen, että se toi on kuitenkin aika pitkälle arpapeliä ja en mä tiedä, siis mun mielestä jokainen bändi, joka siellä on tehnyt jotain, niin on, niin kuin, on sen arvoinen, mitä on. Että, tai niin kuin hyvän arvoinen. Pitää aina muistaa tämä vanha totuus, niin kuin, että pelkkä lahjakkuus ei riitä, vaan että sit pitää vähän tehdä sitä duuniakin, niin että se on vähän niin kuin itsestäkin kiinni. Duuni niin ja tsägää. Tsägää on myös niin kuin hyvin, joo, kyllä. Duuni ja tsägää, niin näillä mennään. Myöhemmin mä huomasin niin kuin rumpalina, että pääsee bändiin paremmin, jos sä saatat olla sellaisessa duunissa, että sulla on firman auto ja 2 luottokorttia. Sun ei tarvi olla kauhean hyvä rumpali. No tästä tulee itse asiassa semmoinen story mieleen, kun valittiin tämän kirjan kansikuvaa, niin ensimmäiset 3 kuvaa, mitä mulla oli kädessä, oli Musta Paraati, Shadowplay ja Pim. Kaikissa oli sama rumpali, Ykä. Eli Ykä on se. Joo, mutta siinä yhdessä Ykä oli pukeutunut naiseksi. Sala-ykä, niin nykyään siis ehkä tämmöinen trendikäs niin kuin trans-ykä. Niin monta luottokorttia pakuu sulla oikein on, kun sä kaikki näihin bändeihin päätin? Nimenomaan. Sen takia Ykä on siirtynyt varhaiseläkkeelle, se oli liian raskasta silleen. Luottokorteissa on erinäköisiä kuvia niin kuin eri luottokorteissa, että välillä on perukki päässä, välillä ei. Mutta oliko se just tällaista meininkiä, että Ykä tosiaan soitteli joka toisessa bändissä ja Marko käsittääkseni meni vahingossa väärään aikaan treenikämppään ja päätyi Shadowplay jäseneksi. Että niin kuin ihan sattumalta saattoi päätyä. Joo, siis edesmennyt Riku Mauno, joka luotsasi Sedät-yhtyettä silloin aikoinaan ja sitten pyysi mua soittamaan bändiin ja meninkin sitten Sedät yhteyteen, jossa hetken aikaa soitti myös Brändi, joka oli niin kuin bändissä rumpelinen sen takia, että koska Einsteinin Neubauten oli tulossa Lepakkoon keikalle. Ja sitten niin kuin Riku yritti järkätä meidät sinne lämpäribändiksi. Ja sitten niin kuin Brändi soitti meidän kanssa sen takia, että pääsi keikalle myös. Mutta tästä voidaan keskustella myöhemmin, miten se meni, mutta niin kuin, että kerran kun piti mennä Sedät-yhtyeen treeneihin, niin sit olin jotenkin kattonut allakkaan väärin ja sitten menin neloskämppään ja sitten siellä olikin Shadowplay ja sitten jäin vaan sinne hengaamaan ja soittelemaan ja sit Jannut sanoi, että kyllä se voisi tulla johonkin biisiin niin kuin vaikka Kestaariksi ja sitten sitten meni 38 vuotta, eikö mitä sitä, 38 vuotta, niin. Miten Ykä päätyi kaikkiin näihin bändeihin? Niin no Paraatihan me käytiin läpi ja sitten Paraatin kanssa kun me keikkaatiin, niin sitten me törmättiin Geissaa tuolla maakunnassa ja sitten
Sitten silloin 83, niin jotenkin tuli semmoinen pieni uupumus sen keikkailu ja muun jälkeen ja tämmöinen eksistentiaalinen kriisi ja sitten mä päätin, että mä kävin suorittamassa tämän armeijan tässä välissä, sitten mä tulin takaisin sieltä, sen jälkeen meillä oli Sakun kanssa jotain virityksiä. Sitten mä törmäsin Vilmaa Hietsussa ja niillä oli pulaa rumpalista ja mä sanoin, että joo, totta kai. Ja sit mä mulle vasta myöhemmin selvisi se, että mun pitää laittaa päälle ne 3 numeroa liian pienet lurex-housut ja sit se napapaita ja sit se peruukki. Me tarvitaan sinä... tyttörumpalia. Ei, mutta nykyään näistä sukupuolirooleista ei voi enää oikein silleen puhua, mutta mä olin jossain siellä välissä. Mutta ei niin, mutta sä olit ainut siihen aikaan, joka sopi siihen. Siis uranuurtaja myös tässä asiassa. Niin, mutta se oli tosi hienoa, kun se oli ollut vähän angstista, koska se, että jos sä kuuntelet Killing Jokea ja Suzy and the Banshee pari-kolme vuotta ja sit niin kuin pukeudut mustaan, niin jossain vaiheessa sä voi ruveta ahdistaa. Niin sitten niin Pimin kanssa oli silleen hauskaa, kun tultiin treeneihin, niin mä olin kolme varttia istunut siinä rumpujakkaralla ja sitten kun Ninni ja kumppanit ne vaan jatko seurustelua. Mä sanoin, että voitaisko me nyt jo alkaa sitten niinku treenaa. Niin se oli semmoinen niinku vapauttava kokemus, että musaa voi tehdä toisellakin tavalla kuin silleen oot sä äärimmäisessä rypyssä ja mustiin pukeutuneena niinku edelleenkin. Ja sit siitä Pimistä mä sitten eksyin Shadowplayhin, me oltiin Bulwarkersin klubilla siellä, ravintola, hetkinen, se oli siellä Espalla. Espalla Riku Mauno sitten puhui jotain, että niillä on pulaa rumpalista ja sitten mä sanoin, että no mä voin lähteä, ja, koska niillä oli tulossa Let's Dance-risteily ja niillä ei ollut rumpali, niin sitten mä menin siihen. Pimin kanssa ehkä hellyttävin kokemus se oli se rinkkekeikka, kun me oltiin Ruotsissa ja se oli nuorisotalo ja sitten sitä veti semmoinen joku suomalainen nuori Jannu, joka taisi olla aika speedipäissä ja sitten me oltiin jossain semmoisessa nurkkahuoneessa, mihin oli kasannut kamat ja siellä ei ollut oliko siellä ketään, mutta sinne vedettiin viimeisen päälle kaikki lureksit päälle ja soitettiin siellä luokkahuoneen nurkassa. No, jos tullaan sieltä alakerrasta ajoluiskaa ylös ja mennään yläkerran puoleen, niin siellähän oli siis kaksi salia, jossa järkättiin keikkoja. Kuinka tärkeää se oli Lepakon bändeille, niin kamat kantamalla yläkertaan pääsee yleensä ekalle keikalle suoraan. Treenimaksu mielessä usein. Niin, siis niin kuin, sillä tavallahan niin kuin treenikämppävuokrat maksettiin just niin, sillä tavalla, että soittiin keikka yläkerrassa, niin sehän oli kaikille hyvä toimiva tapa. Koska ei sitä rahaa ollut kellään. Niin, rahaa ei ollut ja niin sitä ei voinut myöskään sen takia siirrellä mistään paikasta toi, paitsi Ritsillä tietysti oli rahaa, mutta niin kuin... Saatana riistokapitalisti. Mutta sehän oli tosi hienoa, että siis silleen, että kun Lepakkoon tuli sitten rumban toimitus ja Radio City, et periaatteessa oli mahdollista niinku saman päivän aikana tehdä lehtijuttu rumbaan, haastattelu Radio Cityin ja sitten soittaa keikka yläkerrassa ilman, että tarvii lähteä siitä niinku talosta mihinkään. En tiedä tapahtuiko koskaan niinku näin, että tätä niinku täyskäsi, mutta niinku se oli ainakin mahdollista. Niin ja sitten niinku Vilma kommentoi siellä, että sieltä sai kirpparilta myös vaatteet sinne keikalle. Mihin tuossa on näin, mitä internettiä tarvitsee edes? Talossa oli kaikki jo valmiiksi. Niin, että se oli itse asiassa asiat sujuu paljon paremmin ilman internettiä. Mutta Lepakon vaikutus näkyy paljon muuallakin. Niin Stadissa oli Club 77 ja Pela Lukosi ja kaikkea muuta vastaavaa bilettä. Elmu järkkäs kansanjuhlia. Kuinka paljon se heijastui Helsingin niin kaupunkikulttuuriin ja sitten vielä laajemmin niin ympäri Suomea, se, että mitä Lepakossa tapahtui? No siis sehän oli mun mielestä justiin se niin kuin, tavallaan potku koko tähän pois harmaudesta, että se ydinryhmä, joka Lepakos pyöri, niin alkoi järkkää klubeja ja bileitä ja kaikkea muuta ja niin kuin ympäri Helsinkiä, siis eri mestoissa, ja sitten se levisi niin kuin maakuntiin, ja, niin mun mielestä se on, niin kuin, se on ollut ainut oikea tapa, millä sen on pystynyt hoitaa, ja ainut tapa, millä se tapahtui. Mutta niin sitä ei olisi tapahtunut ikinä. Niin, ja sitä harjoiteltiin aika paljon niissä Lepakon yöbileissä, mitkä oli aika legendaarisia.
Joo, ja sitten niinku pelkästään niinku se, että toi, et siis Elmu, kun Elmu perustettiin, että et sehän levisi ympäri Suomea, että siihen vaan liitettiin sitten se etukirjain sen kaupungin mukaan, että jos menit Vantaalle, niin se oli Velmu ja niin edelleen. Niin et pelkästään se levitti tätä ilosanomaa ympäri Suomea. Las Vegasissa oli Leelmuja. Niin, niin. Kyllä sitten niinku monet asiat, niinku mitä niinku tuli Suomeen, siis niinku tällaiset kansainväliset vaikutteet, niin nehän tuli, monet niistä tuli nimenomaan ensin Lepakkoon, Ruoholahteen, ja sitten siellä suodattui sitä kautta sitten niinku muualle, niin ja muualle Suomeen. Niin, ja täytyy muistaa myös niinku se merkitys niinku Lepakon niinku paikkana, että ne bändit, mitä siellä kävi silloin niinku alkupäässä, jopa niinku Nirvana, niin ne joutui peruun valittavasti. Mutta ei, mutta siis tarkoitan niinku sitä, että Nirvana ja kaikki nämä bändit niin ilman Lepakkoa, niin eihän se olisi ollut mitenkään mahdollista. Ei niitä ikinä olisi tullut, eikä olisi ollut sitä porukkaa, joka niitä edes niinku järkkää tänne. Että. Niin, Harri Jonesille kiitos paljosta myös. Niin, ja Ritsi Mattilalle, ikävä kyllä. Niin kuin Harri. Se on se rikas mies tuossa eturivissä. Money man. Niin kuin Harri toteaa kirjassa, että ei niitä, mitkä on Antti Einiö tänne roudannut. Niin kuin Eisnerin Neubautenia tai Killing Jokea. No, Lepakon tarina päättyi sitten about 20 vuotta alkamisen jälkeen vuoden 99 lopussa, just ennen vuosituhannen vaihdetta. Oliko sitten mestä tehnyt tehtävänsä siihen mennessä? Oli todellakin. Ja sitten mä en enää siinä loppuvaiheessa ollut edes niin kuin millään tavalla tekemisissä sen kanssa. Mä olin siinä vaiheessa niin kuin siirtynyt, tai mä olin tavasti ja ravintolapäällikkönä, se mestä teki tehtävänsä mun mielestä jo niin kuin vuoteen 85 mennessä. Et sieltä tuli niin järkyttävä määrä semmoisia bändejä, mitkä edelleen on aktuelleja tänä päivänä. Ja sitä jengiä, plus sitten se, että ne ihmiset, ketä siellä on ollut, niin kuin esimerkiksi minä, niin mä oon saanut sieltä elinikäisiä ystävyyssuhteita, ja se on ihan käsittämätön niin kuin mesta. Joo, se on ihan totta. Siis me ollaan edelleen niin kuin samojen tyyppien kanssa tekemisissä näiden kaikkien vuosien jälkeen. Kyllä, ja sitten niin kun näkee vanhoja lepakkolaisia, niin vaikka se kuulostaa kamalalta ja kliseiseltä, mutta niin kuin, että se on tietynlainen yhteisöllisyys on olemassa, tai siis niin kuin, että siinä, että sä olit niitä Leban tyyppejä. Kyllä se meni pidemmälle kuin 85. Mä en puhunut siitä, että se meni pidemmälle, mä sanoin, että se oli silloin tehnyt jo tehtävänsä. Siis loppuksi rahat 85 vai niin kuin minkä? Siihen ei tarvittu Radio City ja muuta paskaa, jotka tuli kolikkoautomaatteja treenikämppiin. Olisi pitänyt jäädä sinne munakellovaiheeseen. Nimenomaan. No mutta Lepakon... Mä sanoin 85. Mä luen sua kuin avointa kirjaa, se oli tärkeä asia tässä. No, Lepakon purkamisen jälkeen Elmun story jatkui sitten ja monien bändien story jatkui tuolla Nosturissa, joka sekin eli about 20 vuotta ja purettiin sitten. Tämä on muuten yleinen tendenssi Stadissa, että jos bändit muuttaa taloon, niin se meinaa sitä, että seuraavaksi puretaan. Pätee useisiin taloihin tässä. Se kestää lopussa. Just sen 20 vuotta. No kyllä mä veikkaan, että Nosturissa oli ihan muut syyt. Siellä puhuu raha. Mutta siis Lepakkohan oli jo silloin purkukunnossa, koska sehän alun perin oli siis niinku väliaikaiseksi rakennettu talo muutenkin. Et se oli vuonna 79. Se oli silloin, me naurettiin silloin aikana, että niinku eläkeläispurkut vaihdettiin nuorisospurguihin. Anyway, Elmun story jatkuu edelleen. Niillä on treenikämppiä tuolla jossain Roihupellossa, mutta vastaavaa taloa ei ole. Pitäisikö nuorissa nostaa taas uuteen kapinaan ja vallata joku tönö tuolta? Joo, pitäisi, mutta se, mun mielestä se jotenkin tähän ajanhenkeen vaan niin kuin sovi. Tää ei ole enää mitään sellaista yhteisöllisyyttä ja
toi, niin kuin, ikävä sanoa, mutta internet on tappanut sen, että kaikki makaa mieluummin himassa. Ja... Niin, että se on tota, että ei ole enää... Pitää se... vallata internet. Mä sanoin sulle jo, että sitä ei pysty tekemään. Mutta se joo, ikävä kyllä se, miten se niin? Semmoinen ei onnistu vaan ikävä kyllä. Sitä tarvittaisiin nimittäin. Mun mielestä niin kuin, tällä hetkellä Suomen musiikkikenttä tarvitsisi taas uuden niin kuin, ravistuksen sille, että... Mut hei. No, sorry. Tuossa nyt on käyty katsoa paljon näitä nuorempia bändejä, niin kun näkee sellaista, että kun ensi vaiheessa näytti olevan sellainen trendi, että porukat tekee yksin musaa himassa, ja sitten oli just tämmöinen trendi, että vaikuttaa edelleenkin siltä, että noi, just nämä isot nelosen mediat ja muut, niitä ei kiinnosta mitään muuta kuin se artisti. Mutta just kun käy katsoa jotain Luukasojaa ja Teinipäitä ja tällaista, ja sitten Kissaa esimerkiksi, se oli Kissan keikka, oli hienoa, että se oli 8 tyyppiä lavalla, niin siinä niin kun näkee sen, että se on hienoa, että ne tekee kimpassa musaa, koska se mitä tuossa kirjassa, se, siinä alkulauseessa vai mitä Vainio sanoi, niin se on oleellista se, että sä oot siellä samassa hiessä. Ja sä oot siellä niinku samassa, sä ootte kimpassa, te ootte niinku naamatusten. Siitä on paljon tehty jo tutkimuksia siitä, miten ihmisten aivot synkronisoi, kun ne on toistensa vieressä. Niin se on jo tutkittu juttu, että siitä syntyy ihan uutta. Ja se on tosi nastaa nähdä, että nyt on niinku tosi paljon tulee nuoria bändejä. Se on ihan totta. Pikkuhiljaa taas rupeaa nouseen skene tuolta. Mutta hei, me lopetellaan tätä virallista osuutta. Täällä on monia Lepakon veteraaneja paikalla ja ihmisiä, jotka ei ole välttämättä siellä koskaan käynyt. Olkoon sana vapaa, jos on kysymyksiä, niin huutakaa. Täällä on asiantuntijat paikalla. Jos on muilla kuin Ritsillä kysymyksiä. Niin... Onko tämä nyt hiljaa? On vähän aikaa hiljaa. Nyt on sana vapaa kaikille. Paitsi Ritsillä. Mä olin 14-vuotiaana siellä, koska minnekään muualla ei voinut mennä. Ja sit tota, mä oon tavallaan kyllä sun kanssa tota eri mieltä tosta aiheesta. Siis oli totta helvetissä, olihan täällä niinku rockia ja oli baareja ja klubeja, mutta eihän ne ollut niinku nuorisolle. Siis niinku sitä on ajettu takaa niinku 70-luvun lopulla, niinku ei ollut. Ne oli lähinnä tuommoista niinku hippimeininkiä ja diipadaapaa ja iskelmää ja... Ja Kultsan kellarissa oli kanssa. Sehän oli ihanaa, että siellä oli se. Mut se... Siis puhutko nyt ennen Lepakkoa vai? Ahaa, okei. Niin. Niin, no silloin oli Lepakko jo, että sieltä se oli tavallaan alkanut se vallankumous. Mä nyt väitän kyllä, että noit ei hirveästi ollut. Joo, se mä muistan sen, niin kuin mitä 80-luvun alussa, kun ei ollut vielä täysi-ikäinen, niin, että oli just Kultsalla ja sitten jossain... UKK-hallissa ja jossain tämmöisessä mestoissa oli mahdollisuus nähdä bändejä, mutta siellä oli tosi tiukat säännöt, että ei saanut, että piti istua penkille ja sitten jos niinku riehantui musiikista ja rupesi joraamaan tai edes seisomaan, niin sitten tuli järkkäri ja sanoi, että istu alas tai lähde ulos. Et joo, se oli se, mutta Lepakossa niin kuin ei ollut tällaista. Esimerkiksi Boomtown Ratsin keikka Kultsalla, mä muistan, niin toinen biisi, niin tota, laitettiin valot päälle ja keikka keskeytettiin, koska joku nousi seisomaan. Juuri näin, oot ihan oikeassa. Siellä on niin kuin koitu... Joo, nimenomaan.
Joo, joo, ja kyllä se Lepakko vaikutti siihen, että siis silloin niin kuin tavallaan nämä niin kuin nuoremmat pääsi perustaa bändejä ja ne pääsi sitten pyöriin myös, siellä pyöri niin kuin eri ikäistä porukkaa. Että niin kuin tavallaan siinä pääsi niin kuin siihen tavallaan yhteisöön mukaan heti. Että et ei ole silleen, että sä oot joku nuorisotalo ja sitten sä menet jonnekin muualle, vaan sä tulit Lepakkoon. Sä olit 4-15 ja sitten sä saatoit olla siellä niin kuin monta vuotta ja perustaa bändit. Ja kyllähän alaikäisenä pääsit noihin ravintoloihin niin kuin keikalle, mutta sun piti esiintyä siellä. Et kyllä mä Tavastiellakin olin alaikäisenä Vidossin kanssa, mutta mutta siis... Se oli limukeikka, mä olin siellä kanssa. Ei ollut. Oli. No ei ollut. Oli, mä olin siellä. Mitä vittua sä selität? Ja ainahan oli väärännetyt paperit jollain. Ai niin, ne on, se Ykä taas selittää, kun se on vasta myöhännäisherännäinen. Sä puhut varmaan siitä live-LP-äänityksestä. Kato, jep. Mä oon ollut siellä aikaisemmin jo. Oho. Juuri näin. Hyvä, että tämäkin tuli nyt esille. Me ollaan vähän yksi sellainen vanha pariskunta. Eikö muista, että Saku on vitu vaan? Tämäkin on henkisesti. Tullut selväksi. All right. Vieläkö oli kysymyksiä vai jatketaan siellä? No mä kävin silloin, kun oli se päättäjäisviikko, jolloin oli joka ilta, silloin kun oli Red Hot Chili Peppers, tuli sinne yllätyskeikalle jammailemaan. Niin. Joo, ihan rauhassa ritsin. Antille terveisi. Joo, mä olin kanssa niissä maahanpeijaisissa viimeistä kertaa. En ihan vikana iltana, mutta olisikohan siellä ollut Stonea jotain sinä iltana. Jopa ehkä kolmanneksi viimeinen. Mulla ei ole kyllä mitään muistikuvaa, milloin mä olen ollut vikan kerran siellä, mutta ei kyllä lähellekään. Siitä on aika pitkä edes siihen niin kuin päättäjäisiin. Joo, siinä... Siinä oli keskustelu siitä, että meillä oli Rude Boys-bändi, mikä soitti Rutsia Epe ja Make ja Pakon kanssa, ja sitten siinä oli niin kuin jotain säätöä, että sitten siitä me ei sit sinne kuitenkaan me ei menty tai päästy sinne keikalle. Et mulla varmaan niin kuin siellä Lepakossa ei ole paljon tultu käyty enää, niin kuin sanotaan jonkun 90-luvun alun jälkeen, sen jälkeen kun Sadis muutti veke sieltä. Niin siis, niin kuin, että Shadowplankin piti olla siellä päättäjäisbileissä, mutta me kaikki pidettiin sitä niin itsestään selvänä, että ollaan siellä, että kuka ei tullut hoitaneeksi sitä keikkaa. Ne viimeiset Lepakko-bileet tuli Pussin ja Illusiossin. Mä soitin 12 tunnin setin D-setissä kuppilassa. Ja olen todistettavasti soittanut Lepakon viimeisen biisin ja juonut viimeisen saunen. Tämä tallentui myös kirjaan. Hyvä, Johnny. Hyvä. Jatketaan tästä kasvokkain, niin Marko varmaan jakaa nimmareita sitten kohta. Kiitoksia kaikille, jotka tuli paikalle. Kiitos.